hitaan elämän arvot on mulle tärkeitä, mutta mä en ole välttämättä ehkä sitä pystynyt siinä arjen hulinassa sitten kuitenkaan tavoittamaan. Ja tämä korona on pakottanut löytämään sen, opettanut mulle sen, että ne asiat, mistä mä oon puhunut, että miten se käytännössä näyttäytyy mun elämässä. Ja että pienet asiat on tärkeitä ja onni pitää löytää niistä pienistä asioista. Kiitos, että sä oot täällä. Tervetuloa. No, kiitos tästä yllättävästä kutsusta. Joo, ei mitään. Kiitos. Tervetuloa Inspiroivat naiset -ohjelmaan. Tosi kiva, että sä oot täällä. Anu, sä oot yrittäjä, saunottaja, saunaterapeutti ja turvehoitaja. Sä oot Luonnokas Oyn perustaja. Luonnokas tarjoaa saunotuksia ja sauna- sekä turvehoitoja yksilöille sekä ryhmille. Lisäksi Luonnokas valmistaa ja myy luonnon kosmetiikkaa. Kyllä. Tervetuloa. Anu, sä oot oikea taistelija. Sun tarina oli tosi mielenkiintoista ja inspiroiva lukea. Ja monet asiat on siis koetelleet sua ja sun perhettä ja sun yritystä ja terveyttä monella eri tavalla. Ja vaikeuksista huolimatta, kun sulle tarjottiin Oulun keskustasta saunatilaa, sä päätit ottaa riskin ja katsoa, miten yritysvisiosi voisi toimia. Ja 3 viikkoa yritystoiminnan aloittamisen jälkeen tuli ensimmäinen koronasulku, eli lockdown. Kyllä. Näin. Eli moni tässä tapauksessa varmaan ahdistuisi aika pahasti ja menisi pieneen paniikkiin. Niin mun eka kysymys sulle on, että miten sä reagoit tähän ja mitä tapahtui seuraavaksi, kun tämä tapahtui? Kun alkoi lockdown? No jos mä muistan oikein, kyllähän se ensimmäisenä mullakin lievä paniikki, mutta mulla sattui olemaan mun äiti täällä meillä käymässä juuri silloin, kun se tuli tavallaan Suomen päälle tämä tilanne ja se oli oikeastaan aika lailla sellaista, että me hulluna seurattiin uutisia, että mitä täällä tapahtuu ja sitten jännityksellä odotin sitä, että no siinähän kävin tosiaan niin, että mulla oli silloin 13, kun nyt mä muistan jo päivämääriä, 13.3. perjantaina mulla oli viimeinen ryhmä ja me jännitettiin sitä edellisen iltaan asti, että peruuko he tulonsa, koska siinä alkoi tulla jo niitä ohjeistuksia, että maanantaina tulee näitä sulkuja ja rajoituksia voimaan. Ja mutta se ryhmä tuli ja me piettiin se. Ja siinä kohtaa sitten oli jo tullut sen verran rajoituksia, että kun oli varhaiskasvatuksen osallistuvat lapset, että jos on mahdollista pitää lapsi kotona, niin otetaan kotiin. Ja se oli mulle ihan itsestäänselvyys, että meidän Iikka jää kotiin. Joten se oli ensimmäinen päätös, minkä mä tein koskien näitä toimia. Ja sitten toinen oli se, että kun mun saunatila toimii ravintolan yhteydessä, ja silloin myös ravintolat ja yksityistilaisuudet lakkas, niin se oli vähän sellainen synkassa tapahtunut juttu, että se oli mulle itsestään selvää, että myös mulla se toiminta siinä kohtaa ainakin määräajaksi loppuu. Että ensin tuli paniikki ja sitten oli vaan se, että okei, tämä on nyt näin ja mä jään kotiin. Ja mun miehen työ on sellaista, että se oikeastaan enemmän hyöty koronasta kuin mitä mulle tapahtui. Eli hän jatkoi töitä ihan normaaliin malliin ja mä jäin kotiin. Se oli mulla se ensimmäinen ja sitten ruvettiin miettimään, että mitä me ruvetaan tekemään, minkälaisia toimenpiteitä ja kun Iikka nukkui päiväunia, niin mä kehittelin uusia palveluita, tuotteita, vein asioita eteenpäin, kävin
palavereja, puhelinpalavereja. Eli silloin kun mulla oli mahdollisuus, niin mä sitten tein töitä kotona. Ja mä en oikeasti, mun täytyy sanoa, että mä en ihan hirveästi muista siitä keväästä. Mä yritin luoda rytmin sellaiseksi, että lapsen kanssa olisi helppo olla. Eli aamupala, ulos, lounas, päiväunet. Mä joskus nukuin Iikan kanssa päiväunia yhdessä. Ja toisaalta mä nautin ihan hirveästi siitä, että mä sain olla Iikan kanssa. Mutta sitten toki siellä taustalla oli sellaista pientä ahdistusta siitä, että kuinka kauan tämä kestää ja mitä tälle tulee tapahtumaan. Mulle tarjottiin, mä muistan sen, että mä kävin yhden puhelinkeskustelun sinne mun vuokranantajan suuntaan. Ja multa kysyttiin, että haluatko sä, en muista sitä sanakäännettä, mutta multa kysyttiin, että haluanko mä niin kuin irtisanoa vuokrasopimuksen tässä tilanteessa. Että he ymmärtävät sen, jos näin. Ja mä muistan sen, mä olin hämmästynyt. Mä sanoin, no en tietenkään. Että mulla on annettu tämä mahdollisuus ja mä haluan katsoa sen. Toki mä olin täysin tietämätön siitä, että miten tässä tulee tapahtumaan. Mutta siinä kohtaa jotenkin tuntui hölmöltä antaa periksi. Eli me kehitettiin ja tehtiin tuotteita ja sitten kun mun mies tuli töistä illalla kotiin, niin mä monesti menin saippuapajalle valmistamaan saippuita. Eli en mä tiedä. Kauan sä sitten olit kotona? No siinähän kävi sillain muistaakseni, että toukokuun puolivälissä päästettiin niin kuin hallitus antoi luvan koululaisille. Mä en muista, miten se meni muilla niin kuin ylemmillä luokilla, mutta meillä Iikka palasi sitten kuukaudeksi hoitoon. Ja sitten viikkoa ennen juhannusta hän sitten jäi taas niin sanotusti kesälomalle ja oli elokuun alkuun. Eli periaatteessa hän oli niin kuin, maaliskuun puolivälistä elokuun alkuun, niin hän oli 4-5 viikkoa hoidossa koko sinä aikana. Ja mä vaan yritin selviytyä. Eli 4-5... Se oli oikeastaan se mun... Oliko se sitten 2,5 kuukautta, kun sun yritystoiminta oli niin kuin, sitten paussilla? Joo. Mut, kyllä. Anu, ihan mieletöntä, koska just toi, mitä sä sanoit, että 2,5 kuukautta on tosi pitkä aika, ja sä olisit voinut viettää sen monella eri tavalla, mutta sä kuitenkin teit niitä saippuoita, ja sä teit niitä puheluita, ja sä mietit, miten sä voit adaptoitua, ja että kuitenkin niin kuin elämässä on erilaisia vaiheita, ja nyt oli tämmöinen vaihe, mutta sä et kuitenkaan luovuttanut, ja sä teit näitä eri juttuja, kaiken mitä sä pystyt tekemään siinä hetkessä ja siinä niin kuin tilanteessa. Et ihan niin kuin... Joo. Hyvä. Joo, kyllä mun täytyy sanoa, että sen mä muistan, että kun se alkoi niin kuin lähestyä loppuaan tavallaan se, tai siinä kun alettiin odottaa sitä lupaa, että lapset saa palata päiväkotiin, niin kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mun hermoja siinä kohtaa aika kovasti raasto. Ehkä enemmän se, että kun mä en ole koskaan ollut mikään sellainen perinteinen äiti, että mä niinku, mulla olisi ollut selvää, että mä oon 3 vuotta lapsen kanssa kotona. Ei, mä olisin tullut hulluksi. Mä oon molempien lapsien kanssa, niin mä oon alkanut tosi nopeasti tekemään jotain. Että mulla on se oma elämä. Ja sitten kun mun korvien välissä tapahtuu koko ajan asioita, että mä en osaa niinku sulkea sitä puolta. Ja siinä kohtaa, kun se oli se 2 kuukautta ollut kotona pienen aktiivisen pojan kanssa, ja ideoita ja ajatuksia yritystoimintaan liittyen oli ziljoon, niin tavallaan se oli enemmänkin se ahdistus liittyi siihen, että pääsisi jo tekemään oikeasti, että ei niinkään sitä, että mitä tässä tulee tapahtuu tai kuinka mulle tulee käymään, vaan sitä, että mun kädet syyhys töihin. Wow. Että se oli enemmänkin sitä ahdistusta, mutta toki mä rakastan lapsiani ja ne on mulle kaikki kaikessa ja mä oon kuitenkin halunnut tämän meidän nuoremman lapsen kanssa tehdä asiat niin, että hän on edelleenkin vaan 4 päivää viikossa hoidossa.
ja niin kuin haluan sitten niin kuin pyhittää sen vapaa-ajan lapsille ja perheelle. Et jos mä en ole töissä, niin kyllä mä sit aika 100 varmasti on kotona perheen kanssa. Mm-hmm. Että on ne mun 2 elämää, mitä mulla on. Joo, mieletöntä, kaunista. Hienoa. Sä kerroit myös, että ulospäin sun tekeminen näyttäytyy aina rohkealta ja suunnitelmalliselta etenemiseltä, mutta todellisuus on jotain aivan muuta. Ja sä kirjoitit, että kumpa ihmiset tietäisivät, minkälaista sisäisiä taisteluja olen käynyt. Niin voisitko kertoa tästä hiukan enemmän? Mitä se tarkoittaa? Joo, aina mä oon ollut jollain tavalla aina sellainen, että kun mulle tarjotaan uusia mahdollisuuksia, niin mä oon aina niin kuin aika rohkeasti lähtenyt tekemään ihan uutta. Oli se sitten entisessä elämässä, kun mä sain mahdollisuuden esimerkiksi esimiestehtävään, niin mä olin heti, että jes, mahtavaa, että joo, mä haluan kokea tämän. Että ehkä mä oon aika nälkäinen kaikelle sellaiselle uudelle, ja sitten toisin sanoen sitten rutiinit tappaa mut, että mä innostun uudesta, mutta sitten musta on se tosi herkkä puoli, että viime aikoina on löytänyt itsestäni erityisherkän. Mä pitkään taistelin sitä vastaan, koska mä vihaan sitä, että määritellään ihmisiä jollain tavalla. Tai en nyt vihaa, mutta musta se ei ainakaan pitäisi olla se lähtökohta, miten ihmisiä määritellään, että ei olisi niin kuin ennakkoluuloja. Mutta mun oli pakko se myöntää, ja kun mä luin yhden kirjan erityisherkkyydestä, niin mä toki ymmärsin itsestäni tosi paljon asioita. Ja se herkkyys, ennen kuin mä oon oppinut sitä käsittelemään, niin se on ollut sellainen hallitsematon asia. Eli mä lähden uuteen intoa puhkuen ja nälkäisenä, mutta sitten monesti mä väsytän itseni ja uuvutan itseni sillä. Eli mä olen oppinut sen, että myös kivat asiat voi uuvuttaa ihmisen. Ja ennen kuin mä oon ollut itseni kanssa tai löytänyt itseni ja tavallaan niin kuin päässyt sinuksi itseni ja sen herkkyyden kanssa, niin mulla on ollut valtavia epävarmuustekijöitä siellä oman tekemisen taustalla. Pelkoja, unettomuutta, ja sitten kun mä stressaannut, niin vaikka mä kuinka rakastan mun perhettä, niin ne kärsii. Eli mä oon niin kuin tavallaan joutunut tasapainottelemaan sen innon ja uuden tavoittelun ja kaiken sen uuden luomisen, plus sitten sen niin kuin ahdistumisen ja epävarmuuden kanssa. Oliko se sellaista ihan Enhän mä itse ole sitä Ei se enää, ei se ole enää, ei se ole sellaista. Se on enemmänkin sitä sellaista, niin kuin, että 2 sisäistä minua niin kuin taistelee. Että esimerkiksi oli toki tässä, kun mä mietin tätä, että lähdenkö mä tähän saunatilaan, että mulle tarjotaan mahdollisuutta. Ja mä käyn sitä keskustelua itseni kanssa. Ja kun mä oon sitä mieltä, että päätöksiä ei pitäisi tehdä pelosta käsin. Tämä on mun mielestä jo vähän sellainen kulunutkin klisee, että puhutaan siitä, että pelosta käsin ei pitäisi tehdä päätöksiä, mutta se on ihan totta. Niin mun sisällä vaihtelee se into, jes, nyt mulla on mahdollisuus testata tätä, ja sitten se pelko, entäs jos mä epäonnistun. Ja mä en ole ehkä itse oivaltanut sitä, että mun tekeminen näyttää niin hallitulta ja systemaattiselta, mutta mulla on sanottu, että kun sä viet sun hommaa eteenpäin niin järjestelmällisesti ja sulla on ihan selkeä, mitä sä teet ja muuta, niin mä aina nauran partaani, että kun tietäisitte, että enemmän mä oon sellainen niin kuin tilaisuuteen tarttuja, että mä jotenkin uskon, että oikeat asiat vaan löytää mun luo. Ja se on se mun polku, mitä mä oon tehnyt. Ja sen polun varrella toki sitten tulee niitä epävarmuustekijöitä. Mutta mä mietin aina siinä vaiheessa, varsinkin nyt kun itsensä kanssa on sinut ja pystyy käymään sellaista rehellistä keskustelua, niin mä aina mietin, että jos mä lähden siitä, että miltä se tuntuu ensinnäkin sen, että mä niin kuin teen mielikuvaharjoituksia, että miltä se tuntuisi, jos mulla olisi se saunatila ja mä pääsisin tekemään sitä, ja jos se tuntuu musta hyvältä. Ja sitten toisaalta, jos mä mietin, että entäs jos mä lähdekään tähän juttuun,
niin monesti se tuntuisi siltä, että mä ehkä katuisin sitä. Ootas, onko tämä jotain, mitä sä teet nykyään vai teit sä ennenkin näin? Onko tämä vasta jotain, mitä sä opit, kun sä tajusit, että sä oot erityisherkkä ihminen? Niin nykyään sä niin teet mielikuvaharjoituksia? Vai onko tämä niin tämmöinen opittu tekniikka, mitä sä nyt teet? Vai? No sanotaan, että mä oon ehkä sen tekemistä tiedostanut viime vuosina enemmän, mutta kyllä mä oon tehnyt sitä ennenkin, että mä muistan ihan nuorena, kun mä oon pitänyt esitelmiä koulussa opiskelujen aikana, niin mä oon silloin yleensä käynyt sen niin kuin esitelmänkin läpi etukäteen mielikuvassa. Mutta että nykyään se on enemmän tiedostettua, että mä siinä samassa myös kuuntelen omia tunteita, että tavallaan niin kuin, miltä se tuntuu. Että mielikuvaharjoittelu on ollut kyllä. Joo. Mutta tosiaan, niin kyllä se on sellaista varmaan jollain tavalla sisäsyntyistä, mulle tyypillistä, mutta se tietoinen asioiden, niin kuin sisäinen keskustelu asioista ja päätöksistä, niin se on sitten ehkä sellaista opittua. No mulla on jatkokysymys tähän, kun mulla oli yksi toinen erityisherkkä tai henkilö, jolla oli erityisherkkyys vieraana täällä tässä ohjelmassa, ja hän kertoi mulle, että kun hän ymmärsi, että hänellä on nyt tämä erityisherkkyys, niin hän on paljon armollisempi itseään kohtaan kuin ennen. Hän osaa asettaa rajat, hän osaa sanoa asioille ei, tai osaa sanoa enemmän ei asioille. Niin oot sä sitten niinku oppinut näitä asioita, ehkä niinku, sit kun sä oot lukenut tämän kirjan, niin oot sä tehnyt mitään konkreettisia muutoksia sun elämässä, tai miten sä niinku kohtelet ittees, tai mille sä sanot niinku asioille, oot sä niinku tarkempi, tiukempi nyt tämän sun rajojen kanssa, ja onko ollut mitään muutoksia tämän jälkeen? Kyllä yksi sellainen aika konkreettinen asia on tapahtunut, on se, että mikähän se oli se termi sille siinä kirjassa, että lataushetki, muistaakseni. Eli tavallaan kun meilläkin, kun mä oon saunalla, niin mä oon ihmisten kanssa tekemisissä. Ja sitten kun mä tuun kotiin, niin meillä sattuu olemaan sellainen poika, joka puhuu siitä hetkestä, kun hän nostaa pään tyynystä aamulla, ja siihen hetkeen, kun hän nukahtaa, niin hän puhuu siinä koko ajan sen väliajan. Ja aika ihania tarinoita kertookin, ei siinä mitään, meillä on hirveän hauskaa monesti täällä, mutta koska se erityisherkkyys on sellainen asia, että mä oon oivaltanut sen, että mä tarvitsen niitä hiljaisia omia lataushetkiä. Ja mun mieli ja keho alkaa heti reagoida, jos me mennään viikkokin niin, että mulla ei ole missään kohtaa mitään omaa hetkeä. Ja se voi joskus olla sellainen, että mä käytän illalla 20 minuuttia koiraa tuolla metsässä. Tai sitten mä saatan kuunnella jotain podcastia. Niin se oma hetki, se lataushetki voi olla ihan pelkästään vaikka se, että mä illalla käyn koiran kanssa 20 minuuttia tuolla metsässä. Ja nyt kun on ollut lunta, niin mä oon hiihdellyt vähintään 2-3 kertaa viikossa, että mä lähden tuosta omasta pihasta mettäsuksilla mettään, ja se on mulle sellaista omaa hetkeä myös. Et sen ei tarvi olla mikään sellainen major 3 tunnin meditaatiohetki tai joku muu, vaan se voi olla vaan se, että se on se 20 minuuttia, ja mä tiedän, että se on vaan mulle se hetki. Että se on ihan konkreettinen, ja se tavallaan sen huomaaminen, sen niin oman kehon ja mielen merkkien noteeraaminen, niin se on oikeastaan niin kuin terävöitynyt siinä, että okei, nyt alkaa tulla uupumus tähän hälyn ja meteliin ja jatkuvaan läsnäolemiseen, että nyt mun on aika käydä pikkulenkillä tai jotain. Joo. Ja no yksi oli sellainen, että yksi hyvä esimerkki oli sellainen, me ollaan oltu mun miehen kanssa, me ollaan oltu 25 vuotta kohta yhdessä, 24 vuotta. Ja me ollaan aina oltu molemmat sellaisia koti-ihmisiä, ja me tehdään tosi paljon asioita kahdestaan tai yhdessä.
Ja oikeastaan meidän ystävyyssuhteetkin on sellaisia, että meillä on paljon sellaisia pariskuntaystäviä, että me nähdään niin kuin porukalla. Että meillä on aika vähän molemmilla sellaisia ystäviä, ketä me nähdään niin kuin, ilman kumppania. Toki niitäkin on, mutta vähän vähemmän se painotus on enemmän siellä niin kuin yhdessä olemisella. Ja mä tässä alkuvuodesta niin jäin sitten kotiin kerran. Tein ihan tietoisesti sen valinnan, että kun mun mies lähti meidän ystäväpariskunnalle saunomaan, ja mut oli toki pyydetty mukaan, niin mä tein ihan tietoisesti, mulla oli sellainen tunne, että nyt sun täytyy Anu jäädä kotiin. Ja sattui olemaan vielä Iikkakin meidän tyttärellä yötä, eli mä olin ihan yksin koiran kanssa täällä illasta puolen päivään sunnuntaihin, ja se oli ihan mahtava kokemus. Ja kun mä vertasin tavallaan minua sinne 15 vuoden päähän, että mä en olisi pystynyt edes jäämään, koska ehkä mä oon ollut jopa vähän läheisriippuvainen, että mun on aina pitänyt roikkua siinä miehessä. Ja tämän kaiken oman itseni tutkiskelun ja erityisherkkyyden löytämisen myötä, niin mä oon oppinut arvostamaan sitä omaa aikaa ihan toisella tavalla. Joo. Tällaisia hetkiä pitäisi saada niin kuin lisää, että ne on sellaisia tosi hedelmällisiä. Mulla oli yksi toinen vieras, joka oli kirjoittamassa, tai ei kirjoittamassa, vaan hänellä on stressinhallinta ja joku uupumis-e-kirja. Mä en muista tarkalleen, mikä se nimi on. Me puhuttiin tosi paljon siitä, että miten vältetään uupuminen ja burnout, eli loppuun palaminen. Ja hän sanoi, että yksi hänen lempikeinoja on, kaikkihan sen tietää, mutta tällaiset minipaussit keskellä päivää, ne saattaa olla vaan 5 minuuttia, mutta kännykkä pois päältä, sä meet jonnekin yksin, sä hengität, sä relaat, sä katot vaikka jotain videota, ja sit sä palaat tekemään töitä. Kaikkihan sen tietää, mutta kato, me ei oteta näitä 5 minuutin pausseja silloin tällöin, tai keskellä päivää. Me saatetaan istua tietokoneen edessä jopa 12 tuntia putkeen ja syödä samalla, kun me tehdään töitä. Niin kyllä me jaksetaan tehdä tolle ehkä päivä, 2, ehkä pari viikkoa, ehkä jopa pari kuukautta, mutta jossain vaiheessa sun kroppa pakottaa sut lopettamaan. Ja silloin tulee uupuminen ja loppuun palaminen. Mutta tällaiset just omat minihetket, ja ne voi olla vaan 50 minuuttia keskellä päivää, pari silloin tällöin, ne edistää sun mielenterveyttä ja jaksamista paljon enemmän kuin me uskotaan. Niin tämä on jotain, mitä mä opin häneltä viime viikolla, ja musta tuntuu, että puhutaan nyt vähän samoista asioista, vaan niin kuin eri tilanteissa. Joo. Näin. Kyllä mä oon ihan samaa mieltä, ja mä en oikeastaan mä en tiedä, että missä kohtaa se muutos on tapahtunut, mutta ja mähän on siis puhutaan siitä, että elä niin kuin puhut tai opetat, ja mä oon puhunut tästä omasta ajasta ja armollisuudesta jo tosi pitkään, ja no armollisuuden mä oon oppinut kyllä jo aikaa sitten, tai opetellut sitä. Ainahan me ollaan kesken, ettei me koskaan olla valmiita, mutta se, että sitä on opetellut ja sen on osittain löytänyt. Mutta oikeastaan vasta tämän vuoden puolella mä oon huomannut aika selkeitä muutoksia myös tuohon liittyen, että kun mä menen saunalle, mä yleensä, jos mulla tulee joku asiakas tai ryhmä sinne, niin mä ennen aina mulla oli se läppäri ja mä hulluna tein sen, laitoin saunan lämpimään, laitoin paikat valmiiksi ja sitten tein töitä, olin koneella. Mutta nyt mä oon ruvennut pitkästä aikaa tekemään käsitöitä ja mä saatan sen viimeisen tunnin vaan istua siinä nojatuolissa ja tehdä jotain tiskirättiä. ja laittaa jonkun pimpelipompelin musiikin sinne taakse soimaan. Ja mä oon ollut ihan yllättynyt siitä, että vitsi, tää tuntuu hyvältä. Ja mun mieskin aina nauraa mulle siitä, että Anulla on siellä saunalla ihan omat energiat, että se on niinku sen lepopaikka tavallaan.
Ja se on ihan totta, koska se on se paikka, mihin se häly ei yllä ollenkaan. Ja sitten kun mä pystyn vielä itse tekemään niitä valintoja, että mä en välttämättä vie sitä suorittamista sinne itsekään, niin se on mulle sellainen, mä oon niin ihan tällaisia pieniä asioita ruvennut opettelemaan vasta tämän vuoden puolella. Että joo. Ei ole kuitenkaan ikinä liian myöhäistä. Ei. Ja tiedätkö, me ollaan kun on pakko, niin me ollaan paljon vahvempia kuin mitä me uskomme olevamme. Kyllä. Näin. Mut hei, mä selailin vähän sun blogia vähän aikaa. Okei. Your wannabe-blogia. Sun mitä blogia? Wannabe. Siis mulla on ollut se ajatus, että mä haluaisin kirjoittaa blogia, mutta mä en löydä sille koskaan aikaa. Mutta joo, on siellä jotain kirjoituksia, joo. Joo, ja kyllä siellä taisi olla päivitys tämän vuoden puolelta, ja mehän ollaan vasta helmikuussa, joten kyllähän niin, kato. Jotain kirjoitat. Mutta hei, mä haluaisin lukea ääneen jotain, mitä sä kirjoitit sinne, koska tää oli tosi kivasti kirjoitettu. Mä luen tän nyt. Joo. Suomalainen on vaatimaton ihminen. Niin minäkin. Kompastun kerta toisensa jälkeen tilanteeseen, kommenttiin tai keskusteluun siitä, että minun pitäisi myydä ja markkinoida. Sanon, se ei ole minun juttuni. Mutta herään aina vain siihen tosiasiaan, että asiakkaat eivät löydä minua, jos en myy. Onko nyt niin, että tarvitsin koronan oppiakseni myymään? Tuliko koronaepidemia noin yleensä ottaen opettamaan meille asioita? Anu, millä tavalla nämä koronavaikeudet ovat muovanneet ja kehittäneet sua, ja mitä ne ovat opettaneet sinulle? No ei ne nyt vielä ainakaan sitä myymistä ole. se on vielä tulossa. Tai edelleen mä oon tosi hidas ihminen tietyissä asioissa, vaikka mä teen spontaaneja liikkuja, niin tietyissä asioissa mä oon tosi hidas. Eli se hitaus tarkoittaa mun kohdalla sitä, että mä edelleen oon opetellut kuuntelemaan itseäni. Ja se tarkoittaa sitä, että jos mä teen jotain liikkuja, niin sen täytyy tuntua hyvältä. Se voi tuntua siinä hetkessä hyvältä ja mä teen spontaanin päätöksen. Mutta sitten esimerkiksi tämän myynnin kohdalla, niin mä vaan odotan vähän niin kuin, että jotain palaksia loksahtaa paikoilleen. Ja eli käyn edelleen keskustelua itseni kanssa siitä. Se on alkanut koko ajan enemmän ja enemmän kristallisoitumaan ja varmasti tämä korona on sitä mulle opettanut. Mutta mitä tämä on opettanut mulle? Tämä on opettanut mulle sitä, että se mistä mä oon puhunut jo vuosikausia ja varsinkin kun Iikka saatiin, niin siitä, että tämä hetki on tärkeä ja perhe on tärkeä ja ne hitaan elämän arvot on mulle tärkeitä, mutta mä en ole välttämättä ehkä sitä pystynyt siinä arjen hulinassa sitten kuitenkaan tavoittamaan. Ja tämä korona on pakottanut löytämään sen, opettanut mulle sen, että ne asiat, mistä mä oon puhunut, että miten se käytännössä näyttäytyy mun elämässä. Ja että pienet asiat on tärkeitä ja onni pitää löytää niistä pienistä asioista. Niin sitä se on opettanut mulle, että se on niinku tavallaan käynyt toteen niin sanotusti. Mä itse luin tuossa, mä en nyt muista, että luinko mä sen jostain vai kuuntelinko mä jotain podcastia vai mikä se oli, niin puhuttiin onnellisuudesta ja siitä, että mitä se onnellisuus on ja onnellisuuden tavoittelu. Siinä sanottiin jotenkin sillä jännästi, että jos ei tavoitteliskaan onnellisuutta, vaan tavoittelisi sitä, että löytäisi siitä jokapäiväisestä elämästä niitä merkityksellisiä hetkiä. Ja se kolahti muhun tosi kovaa, koska mä oon aina ollut tavallaan sellaisen harmonian ja onnen tavoittelija, että vähän sellainen sitten kun eläjä sen suhteen. Aivan. Ja se oli oikeastaan sellainen niin kuin konkreettinen oivallus, että
eihän se elämä voi olla niin kuin oikeasti onnellista koko ajan. Meillä tulee, varsinkin kulkua tulee koko ajan isoja juttuja. Ihmisten sairastumisia tai työttömyyttä tai koronaa tai mitä tahansa tämän tyyppistä. Mutta se, että jos sä siinä kuitenkin sillä polulla, mitä tahansa sieltä ulkoa tulee, niin sä löydät niitä hetkiä siitä jokapäiväisestä elämästä, mitkä sykähdyttää ja sä koet niin kuin oikeasti sulle aidosti merkitykselliseksi, niin se riittää. Jolloin se tavallaan se sellainen kauhalla sellaisen onnen tavoittelu, niin se muuttuu sellaisiksi pieniksi onnenhetkien tavoitteluksi. Ja se on jollain tavalla paljon helpompaa ja paljon armollisempaa. Ja sitä mä varmasti olen oppinut, sitä mä varmasti olen oppinut niin kuin tässä ihan perhe- ja arkielämässä kokonaisuutena. Mutta sitten mitä mä oon yrittäjänä oppinut? No mä oon ehkä oppinut siihen omaan yritykseen ja omaan tekemiseen suhtautumaan myös hyvin armollisesti. Ja sitten kun mä puhuin niistä mun sisäisistä keskusteluista ja siitä epävarmuudesta, että miten mun pitäisi tätä mun omaa juttua tehdä, pitääkö mun aggressiivisesti myydä ja pitääkö mun olla joka paikassa mukana ja näkyvillä. Kun mun työ on kuitenkin sellaista lempeätä, pehmeitä arvoja yritän sitä armollisuutta sen kautta ja itsetuntemusta ja tavallaan sellaista tässä hetkessä olemista ja itsensä hyväksyntää niin kuin sen oman työn kautta jakaa. Niin jos mä itse olisin sitten koko ajan suunapäänä joka paikassa, niin se ei olisi sitä mun arvojen mukaista elämää. Eli tavallaan niin kuin mä oon oppinut hyväksymään tämän koronavuoden aikana, että asiat tapahtuu ajallaan. Ja kun mä itseäni lempeästi kohdellen teen niitä asioita, enkä pakota itseäni myymään tai olemaan koko ajan jossain, niin sitten tapahtuu myös oikeita asioita oikeaan aikaan. Niin, ja tuosta myymisestä vielä, mä tuun vielä kysyä vähän enemmän lisää, mutta ehkä sen mä halusin vaan sanoa, että jos jokin tuntuu tosi pahalta, niin todennäköisesti sun ei kannata tehdä sitä. Eli jos on joku, en mä tiedä, jotkut markkinat ja kaikki sanoo, että sun pitäisi mennä sinne ja sulla on oikeasti vahva tunne, että sä et halua, niin eihän se sitten ole oikea keino, että ei se, sit sun ei kannata tehdä sitä. Että kyllä markkinointi voi olla myös pehmeätä, että ei tarvitse tehdä sitä, mikä tuntuu pahalta. Mutta tiedät, sano vaan. Joo, sä osuit itse asiassa aika sellaiseen mulle oleelliseen kohtaan, koska tuo on se, mitä mä oon tässä viime vuosien aikana opetellut ja oppinut mielestäni tosi hyvin, että kun mua pyydetään johonkin tai mulle sanotaan, että sun pitäisi olla tuolla, niin ennen, niin kun mä lähdin sen innon mukana tavallaan asioihin mukaan, ja jälkeenpäin huomannut, että jos mä olisin luottanut siihen mun oikeeseen, siis mun intuitioon siitä asiasta tai siihen mun tunteeseen, mikä mulle ensimmäisenä tulisi, niin mä en olisi välttämättä lähtenyt. Eli tavallaan niin kuin, ihan selkeästi mä olen oppinut nukkumaan yön yli. Eli jos mulle sanotaan, että hei tällainen juttu, lähde tähän, tämä olisi hyvä juttu sulle, niin mä oon oppinut sanomaan sen, asettaa rajat, että hei joo, kuulostaa kivalta, joo, mutta hei, mä mietin tätä. Ja monesti, kun mä nukun yön yli ja mä mietin kokonaisuutta, mä totean, että mulle ei riitä aikaa eikä energiaa, ja se ei välttämättä ole se mun juttu. Mutta meinaat sä nyt enemmän niin kuin jotain tapahtumia, vai tarkoitat sä nyt sille, että sä meet sinne ja myyt sun palveluita siellä, että sä kerrot ihmisille niistä, vai enemmänkin niin kuin joku projekti vai molempia? Yhteistyökuvioita, projekteja.
tapahtumiahan ei nyt ole hirveästi ollut, mutta mulla on yksi hyvä konkreettinen esimerkki on 2-3 vuoden takaa. Oli jotkut isot markkinat tässä lähialueella ja mä olin justiinsa tuomassa noita mun tuotteita markkinoille ja mulle sanottiin, että tuolla sun pitää olla. Ja mulla oli ollut tosi hektinen vaihe siinä ja pieni lapsi siinä ja oli tosi haastava, hektinen aika ollut siinä ja torstaina oli tarkoitus lähteä sinne autolla pakata ja mulla oli 1,000,000 asiaa tekemättä ja mä joudun kolariin keskiviikkona. Ja siis ihan tällaiseen niin kuin mä olin 3 auton ketjukolarissa keskellä. Mälläsin Anopi-auton lunastuskuntoon, ei siinä sen kummempaa lääkäri sanoi mulle, ja siinä kohtaa vielä, kun mä olin, mikä tämä on tämä retkahdus, niskan retkahdus siinä tapahtui, niin vielä kuitenkin sen tapahtuman jälkeen mä vielä mietin, että ai vitsi, mun pitää pakata ja tehdä sitä ja mä joudun ihan mielettömät keskustelut käymään itseni ja muutaman ystävän kanssa, että hei Anu, sä et todellakaan lähde sinne. Ja lääkäri sanoi, että ei missään tapauksessa. Ja mä olin silti menossa ja sitten kun mä päätin jäädä kotiin, niin mulla tuli sellainen olo, että näin tämän piti mennä. Että mä tarvitsin tämän tauon. Ja ne oli tosi, niin kuin, se tapahtuma oli myynnillisesti kollegoilla tosi huono. Ihmisiä liikkui tosi huonosti. Eli käytännössä mä olisin repinyt taas selkänahasta itseni johonkin suorittamaan. Ja sitten se lopputulos olisi ollut vielä niin kuin miinuksen puolella. Ja mulla oli ennen sitä tapahtumaa, mulla oli pitkään sellainen olo, että kun mä en haluaisi, mä en jaksaisi, mä en tiedä, onko tämä mun juttu. Mä olisin heti luottaa siihen. Sitten tuli se kolari ja kertoi mulle, että hei Anu, sun pitää levätä. Mä uskon tällaisiin asioihin. Mä oon itse siis markkinoinnin parissa, teen töitä markkinoiden parissa ja myyn tosi paljon tuotteita netissä ja kun mä oon itse ollut yrittäjä 2 vuotta, niin jos mä oon jotain oppinut, tää ei kyllä välttämättä liity ihan suhun tai ei ole ehkä ihan täysin verrattavissa sun tarinaan, mutta mä luin kerran sellaisen kirjan kuin Rich Dad, Poor Dad, sen kirjoitti Robert Kiyosaki, niin hän siinä huomautti, mikä avasi mun silmät täysin, että hyvin monella ihmisellä on hyvin vahvat mielipiteet, vaikkei ne ole ammattilaisia. Sun pitää tehdä näin ja sun pitää mennä sinne, sun pitää tehdä aggressiivista myyntiä, sun pitää tehdä näin, sun pitää mennä tonne. Ilman, että niillä on iso onnistunut kokemus takana, että ne oikeasti tietäisi siitä, mitä ne puhuu. Sun pitää ostaa toi ja nyt sun pitää ostaa bitcoinia ja bitcoin nousee ylös tai alas. Ja mä oon saanut ehkä itse eniten neuvoa ihmisiltä, jotka oikeasti ei ole samalla alalla ja ei välttämättä tiedä, mistä ne puhuu. Mutta me ihmiset ihan luonnostaan, ja tämä on ehkä mun mielipide, että mä en sano tätä todellakaan faktana, mutta me luotetaan enemmän siihen, kuin mitä meidän naapurit sanoo, kuin ammattilaiseen. Tai palkataan ammattilainen varmistaakseen, että okei, me usein sijoitetaan rahaa johonkin vaan, koska meidän kaveri teki myös niin, vaikka meidän kaveri on ihan eri alalla töissä eikä oikeasti ei sillä ole mitään sijoituskokemusta. Niin tästä mä oon kyllä, jos mä oon jotain harjoittanut tietoisesti viimeiset 2-3 vuotta, on se, että mä yritän neuvoa vähemmän ja kuunnella enemmän. Helpompi sanottu kuin tehty. Meillä ihmisillä on iso ego. Ja me kaikki luullaan, minäkin luulen niin, että me tiedetään kaiken. Ja toiseksi myös se, että mä otan hyvin vähän neuvoja vastaan ihmisiltä, jotka ei ole samalla alalla tai ne on niin kuin ammattilaisia. Mä oon itse käynyt tosi paljon eri markkinoilla vuosia sitten ja mä olin myös monissa kryptotapahtumissa vuosia sitten, missä oli tuhansia ihmisiä ja oikeasti se energia, mitä sä käytät siellä, kerrot yhdelle henkilölle, toiselle henkilölle, kolmannelle henkilölle, ei ole todellakaan yhtä efektiivistä kuin että sä
maksat 50 ja teet Facebook-mainoksen, joka tavoittaa 3000 ihmistä. Sä et vaan kirjaimellisesti pysty niin kuin, tekemään tosi hyviä tuloksia yksi ihminen kerrallaan. Tai mitä meinaan. Joten ehdottomasti, jos on semmoinen fiilis, että mä en todellakaan halua mennä sinne, että ei ole mun juttu, mä vihaan puhumista, niin älä mene, koska vaikka se olisikin hyvä paikka, vaikka olisikin ollut hyvät myynnit muilla, niin sä et vaan tykkää tehdä sitä. Sä et olisi niinku yhtä energinen, sä olisit tehnyt huonoja myyntejä, koska joka ikinen kerta, kun sun pitää taas kertoa, sä et olisi tykännyt siitä. Joten tavallaan markkinointikeinoja on monenlaisia, niin on turhaa pakottaa itseään oikeasti olemaan vaikka sosiaalisessa mediassa, tai laittaa omat kasvot sosiaaliseen mediaan. Toki siinä on omia hyötyjä. Mutta jos sä oikeasti et halua laittaa omia kasvoja someen, niin ei sun tarvii laittaa. Ei kukaan veitsellä pakottamassa sua. En mäkään laita niin kuin mun yrityksessä. En todellakaan. Niin tavallaan, niin kyllä sä silti löydät niin kuin keinot, jotka sopii just sulle. Niin tää on se, mitä mä halusin vaan sanoa. Tai mulla tuli tää mieleen sun tarinasta, tai mitä sä nyt kerroitkin. Kyllä mä oon tullut siihen tulokseen, että se oma tapa tehdä on se paras tapa, että ja mulla kun mun työ on sellaista ja hoidan ja tavallaan kerron sellaisista asioista, joista mä oon itse saanut helpotusta, niin tavallaan mä en halua edes ihmisiä pakottaa tulemaan mun luokse turvehoitoon tai johonkin, koska se täytyy tulla, jotta me saavutettaisiin siinä sitä hyötyä, niin sen asiakkaan oikeastaan olisi aika hyvä olla ikään kuin auki sille asialle, että se on niin kuin valmis ottamaan myös vastaan sitä hyvää. Että tavallaan jos joku tulee, niin kuin ihan sama, jos mä menen markkinoille myymään ja musta tuntuu, että mä en halua olla siellä, niin ihmiset vaistoo sen. Ihan sama, jos mulle tulee joku asiakas sillä, että se on pakotettu sinne, niin sillähän on heti defenssit päällä, että mä en usko tähän sun juttuun. Jolloin mä en usko, että se saakaan siitä mitään. Että tavallaan mä haluan, että ihmiset tulee aidosti ja kiinnostuneena ja ne haluaa niin kuin ehkä oppia ja oivaltaa jotain siinä, kun ne on mun kanssa. Ja sen takia mä koen, että se sellainen aggressiivinen myynti ei ole mun juttu, koska en mä halua kaikkia ihmisiä sinne mun saunalle, vaan mä haluan ne ihmiset, jotka tulee sinne aidosti ja auki kiinnostuneena Joo, ja siis ihmisethän yleisesti, ne ei halua olla myytyjä, eli että ne ei halua, että niillä on semmoinen fiilis, että nyt mulla ollaan myyty jotain, vaan ihmiset tykkää tehdä itsevalintoja. Ja efektiivinen ja hyvä markkinointi tarkoittaa sitä, että sä oot ollut jossakin kohtaa oikeaan aikaan oikeassa paikassa, esimerkiksi vaikka joku mainos tai joku somepostaus tai ihan mitä vaan, Google-mainos tai joku, sä oot ollut markkinoilla, kun jo ihminen näki sut, silloin kun hänellä oli jotain tiettyjä ajatuksia tai että nyt mä haluaisin mennä saunaan tai tehdä jonkun kivan kokemuksen, tai sille, että ne niin kuin näki tämän mainoksen ja sitten ajatteli, okei, että on kiva idea ja sitten ne menee sinne sun luokse itse. Et ihmisillä on semmoinen fiilis, että ne teki sen päätöksen itse. Ja niin se on se efektiivinen markkinointi. Ei silleen, että niillä on semmoinen fiilis, että nyt mut on vedetty hiuksista ja pakotettu tänne. Paitsi aika moni mies tulee sinne sillä kun vaimo on pakottanut, mutta ne yleensä lähtee hymyhuulilla. Sillä lailla niin kuin mä oon siinä onnistunut, että miehiltä on tullut hirveän hyvää palautetta sitten, kun on tullut. On muutamia miehiäkin toki, jotka on sitten ostaneet vaimolle lahjaksi yhteisen saunahetken, mutta joo, naiset. Hei, mä tykkään tosi paljon, miten sä et usko epäonnistumisiin. Sä sanoit, että kaikki on osa polkua, ja mä oon aika paljon samaa mieltä, mutta mitä sä tarkoitat tällä? Mitä sä meinaat, kun sä sanot, että ei ole epäonnistumisia? No mä oon sitä mieltä, että jos on tekee asioita, jotka on omille arvoilleen niin kuin oikeita valintoja, ja ne tuntuu hyvältä, ja silti kompastuu ja nousee ylös, niin
jos me ollaan auki, niin me pystytään oppimaan sitä kompastumisesta. No joka tapauksessa, jos ihan mitä tahansa, niin tavallaan mä uskon siihen, että niin sanotusti pieleen menneet asiat, niin ne ei ole epäonnistumisia, vaan ne aina opettaa meitä. Joo, ehkä mä nyt en ihan löydä sitä ajatusta, mutta Mutta mä oon aika samaa mieltä, tai mä uskon, että sä voit epäonnistua, mutta mä uskon myös siihen, että se on ainoa keino oppia. Että ainoa ero epäonnistujan ja onnistujan välillä on se, että onnistuja on epäonnistunut tarpeeksi monta kertaa tietääkseen, mikä toimii, mikä ei. Koska miten ihmeessä sä olisit ikinä voinut oppia edes näitä asioita, ellei sä olisi kokeillut. Okei, tämä ei nyt mennyt hyvin, tämä epäonnistui, tämä meni vähän päin mäntyy. Niin joka ikisestä epäonnistumisesta sä oot sitten niinku kasvanut ja oppinut ja kehittynyt. Ja sitten joku päivä oot sitten NS onnistunut. Mutta en todellakaan näe niitä pahana asiana, vaan näen melkein niinku ainoana asiana, miten minä sanoisin, ainoana tapana oppia. Eli mun mielestä se on niinku ainoa tapa oppia yhtään mitään. On, kyllä se näin on, että on minäkin tässä tämän saunapolu, jos puhutaan saunapolusta, niin saunapolun aikana tehnyt niin sanotusti vääriä valintoja. No mä sanoin äsken, että osa valinnoista on sellaisia, että jos mä olisin luottanut siihen ensimmäiseen intuitioon, niin mä en olisi välttämättä lähtenyt niihin mukaan. Mutta joka tapauksessa ne on opettanut mulle ihmisistä. Ne on kristallisoinut sitä mun omaa ajatusta siitä, mitä mä haluan tehdä. Ne on opettanut mulle sitä, että esimerkiksi ihan pelkästään sitä, että minkälaisia erilaisia ryhmiä mulle voi tulla ja minkälaisten ihmisten kanssa mä saatan joutua tekemisiin. Ne on opettanut mulle rajanvetoja, ne on opettanut mulle puolenpitämistä siitä, että mua ei voi käyttää hyväksi. Mutta no, sen suhteen mä oon edelleen aika keskeneräinen, että kun mä oon sellainen herkkä ja kiltti ihminen, niin se oman puolen pitäminen on mulla vielä sellainen aika raakile matkalla niin sanotusti, mutta mä oon oppinut sanomaan ei, ja niin kuin mä sanoin, mä oon oppinut nukkumaan yön yli. Nämä on kaikki opettanut mulle, ja sitten toisaalta mä mietin sitä, että jos mä en olisi vuonna 2015-2016 tehnyt tiettyjä valintoja, niin mä en olisi tässä, koska mä olen koko ajan kulkenut sitä mun saunapolkua sille omalle arvolle uskollisena. Ja se on tietyissä piireissä nähty, että mä teen kovasti töitä ja mä en anna periksi. Ja mä en usko, että jos mä en olisi sitä työtä tehnyt, että mulla olisi toi saunatila tällä hetkellä esimerkiksi. Että tavallaan vaikka suurta menestystä ei ole vielä tullut, enkä mä ole sitä halunnutkaan, koska mä oon oikeastaan viime kevääseen asti tehnyt kotiäitiyden ohella kaiken. Niin mä en ole, niin kuin, mulla ei ole ollut resurssejakaan tehdä enempää. Niin se kova työ on kuitenkin nähty. Mä kirjoitin alas luin sun blogia ja otin ylös pari muutakin lainausta ja mä haluaisin lukea nekin ääneen. Ja mä luen tän nyt. Joo. Vuosi 2013 oli minulle isojen kriisien vuosi. Avioliitto oli karilla, joka toki sitten saatiin uuteen nousuun. Urakriisi. Annanko egon vai sydämen valita, mitä teen loppuelämäni? Ensin ego vei voiton, sitten petti terveys. Loppuvuodesta annoin sydämelle tilaa. Sydäntä olen seurannut siitä lähtien. Toki hetkittäin eksyen polulta, mutta palannut sille aina takaisin. Sydän vei kohti sauna- ja luontoalaa. Sen taisitkin jo tietää, mutta riittääkö se, että tekee mitä sydän sanoo? Hyvä kysymys, Anu. Oletko sä löytänyt tähän vastausta vielä, että riittääkö se, että tekee mitä sydän sanoo? No mä oon sitä mieltä, että joutuu tekemään myös kompromisseja, jos haluaa menestyä. Että toisaalta kyllä se riittää.
En mä osaisi tehdä mitään muuta. Kyllä se riittää, mutta toki joutuu tekemään, sanotaan, niin kuin, että jos haluaa, lähdetään sellaisesta näkökulmasta, että jos haluaa oikeasti tehdä bisnestä ja menestyä, niin silloin täytyy jonkinlaisia kompromisseja tehdä, että tavallaan se, millä mä oon lähtenyt liikenteeseen, niin sehän on aika marginaalinen asiakaskohderyhmä. Eli tavallaan pitää vähän laajentaa sitä omaa palvelutarjontaa. Yksi on ihan selkeä se, että kun mä oon nyt tuolla saunatiloilla ollut, niin ihan pelkillä niin kuin hyvinvointihoidoilla ja sen tyyppisillä se sauna on kuitenkin niin marginaali hoito, ainakin toistaiseksi tällä hetkellä. Toivottavasti ihmiset löytää saunahoidot jatkossa enemmän. Mutta esimerkiksi niin mä oon sitten joutunut paketoimaan pikkujouluja ja tämän tyyppisiä, mutta sitäkin kautta on tullut aivan valtavan hyviä oivalluksia ja pikkujouluporukoista on tullut sitten mulle yksilöasiakkaita, jotka on innostunut, koska mä yleensä kerron aika paljon siitä, mitä mä teen ja miksi mä teen ja mitä mä oon itse saunasta löytänyt. Mutta että tavallaan niin kun, se sellainen yltiö, hyvinvointi, terveysnäkökulma, palvelu, että jos mä rajaisin pelkästään tekemisen siihen, niin se ei välttämättä veisi kauhean pitkälle. Ja se ei täyttäisi mun saunaa niin kuin sillä täyttöastetta korkeaksi, että se vaatii myös sen tyyppisiä kompromisseja, mutta sitten toisaalta senkin asian voi tehdä itselleen uskollisella tavalla, että tavallaan ettei ei kuitenkaan sitten sitä omaa arvomaailmaa unohda. Mm-hmm. Mutta kyllä mä kuitenkin niin kuin valinnat niin kuin yritystoiminnan suhteen niin teen aika pitkälle sydäntä kuunnellen. Ja oikeastaan se on enemmän sitä, että niin kuin mä sanoin jossain tuossa alkuvaiheessa, että mä uskon, että ne ihmiset ja ne asiat, jotka on tarkoitus tapahtua, niin ne tulee mun polulla mua vastaan. Että se sellainen pakonomaisesti yrittäminen ja tekeminen on jäänyt pois. Ja se on mun mielestä sitä, että tekee asioita sydämellä ja mä oon aidosti itse mukana siinä, kuin että mä niin kuin yrittäisin puskea jotain asioita tapahtuvaksi, jotka ei tunnu musta hyvältä. Sillä tavalla kyllä uskon siihen. Mä itse, kun mä luin ton, niin mä oikein pysähdyin ja mietin, no mitenköhän mä vastaisin tohon. Ja siis toihan on aika subjektiivinen kysymys, tai abstrakti kysymys, eli siihenhän voi vastata monella eri tavalla, mutta tämä on miten mä nyt ymmärsin tämän. Niin mun vastaus on se, että mä uskon, että pitää mennä siihen suuntaan, mihin sydän sanoo. Mutta teit sä mitä tahansa, niin vaikka sun unelmatyötä, niin vaikeuksia tulee aina eteen. Ja silloin pitää olla looginen, adaptoituva, systemaattinen, myöntää virheensä, eli laittaa egon sivuun, mikä on 1,000,000 kertaa helpompi sanottu kuin tehty. Ja kun pystyy ja jos on tarve, niin palkkaa muuta väkeä, jotka tekee asioita paremmin kuin sinä. Eli välillä pitää tehdä asioita, joista ei nauti. Ja jos sun unelma on perustaa olla vaikka ravintolaomistaja, niin se tarkoittaa sitä, että alussa sä joudut tekemään todennäköisesti myös tiskejä, pesemään tiskejä. Eli tämä on miten mä nyt näin tämän ja vaikka mietin, ja tämä oli se mun vastaus, joo. Joo, siis sehän on ihan täysin mahdoton ajatus, että kun sä kuljet omaa sydämen polkua, että siellä ei tule koskaan ongelmia tai haasteita tai vaikeuksia tai sellaisia työtehtäviä, mistä sä et tykkää. Että niitä tulee, mutta se, että tavallaan niidenkin kanssa selviää sillä omalla itseänsä kuuntelemalla ja sitten toinen on se kova työ. Että kyllä sitä työtä joutuu tekemään ja varsinkin alkuvaiheessa niin laidasta laitaan. Joo, olen ihan samaa mieltä. Anu, mikä on sun suurin saavutuksesi tähän mennessä ja miksi? No,
mähän sain tätä asiaa vähän miettiäkin etukäteen ja itse asiassa tänään viimeksi pohdin sitä, että kyllä mä näen sen, että mun suurin saavutus on tällä hetkellä se, mikä mä oon ihmisenä. Että mun elämän arvot ja tyyli on muuttunut vuosien varrella niin radikaalisti, että mä en tällä hetkellä tavoittele edes rikkauksia enkä menestystä, niin kuin, sellaista menestystä, mitä joku toinen yrittäjä saattaa tavoitella. Me eletään hirveän sellaista hidasta ja no, en mä tiedä, onko vaatimaton oikea sana, mutta hyvin sellaista perusperhe-elämää ja mä löydän mun onnenhetket, merkitykselliset hetket sieltä. Mutta 5 vuotta sitten kysyttiin, kun mä aloittelin sauna-alaa ja mä sain kohdata yhden sauna-alan sparraajan, niin hän kysyi multa, että missä sä näet, että missä sä oot 5 vuoden päästä tai missä sä haluat olla 5 vuoden päästä. Niin mä sanoin, että mä haluan mitään muuta kuin elää hyvää elämää, sitä mun näköistä elämää. Ja siinä sen elämän sisällä mä haluan tehdä tätä työtä, mihin mä oon lähtenyt. Ja mun suurin menestys on se, minkälainen ihminen ja minkälainen elämä mulla on tällä hetkellä. Että mulla ei ole tavallaan niin kuin kiire mihinkään, eikä mä tavoittele jotain utopistisia asioita. Toki mulla on unelmia, onhan mulla totta kai, koska mun mielestä ne pitää elämän sellaisena, ne on pikkainen suola sinne elämään, mutta se, että mä niin kuin väkisin pusken niitä mun unelmia kohti, vaan mä luotan siihen, että elämä kuljettaa ja teen aina ne valinnat sitten siinä hetkessä, kun se valinnan paikka on. Mm. Joo. Kaunista. Tiedätkö, kun mä luin sun vastauksia kyselyyn, niin mä huomasin, että sä mainitsit muutamia kertoja siitä, että miten yrittäjä voi unohtaa muiden mielistelyn. Että yrittäjyys on opettanut sulle sen, että mitä muut ajattelevat susta, niin että sillä ei ole mitään väliä. Niin, joo, mä oon samaa mieltä, mutta jotenkin mä en ikinä ajatellut noita asioita, niin mä haluaisin vaan kysyä sulta, että mistä sulla tuli tällaisia ajatuksia? Että onko sulla ollut konkreettisesti ennen esimerkiksi niin kuin vaikeuksia, just niin kuin, että sä oot halunnut mielistellä ihmisiä, vai mistä niin kuin nämä ajatukset tuli? Joo, ehkä voi olla, että se mielistely on tavallaan väärä sana, mutta kyllähän mulla on sellainen kiltin tytön syndrooma ollut läpikäytynä, että tavallaan on niin kuin tehnyt omia valintoja ehkä siitä näkökulmasta, mitä mä niin kuin koen, että multa odotetaan. Ja siinä on se ego ollut niin kuin tavallaan päättämässä sitä, että jos mä teen nyt tällaisia valintoja, niin sit mua arvostetaan. Ja sitten toisaalta myös, niin ehkä se mielistelyssä mä ajattelen enemmän niin, että mun ei tarvitse miellyttää kaikkia, vaan että mä voin elää oman näköistä elämää ja se tuo mun eteen mun näköisiä ihmisiä. Ja tavallaan niin kuin tarkoitan ihan henkilökohtaisessa elämässä, mutta myös sitten niin kuin asiakkaissa, että mun ei tarvitse tavoittaa kaikkia ihmisiä, mun ei tarvitse miellyttää kaikkia ihmisiä. Ja jos mun päätökset on jollekin ihmiselle ongelma, niin mä oon valmis keskustelemaan siitä. Että ei ole niin kuin se, että mä ikään kuin sulkisin, että okei, sä oot eri mieltä, mua ei kiinnosta. Vaan se, että mä oon valmis keskustelemaan ja joskus on jopa valmis muuttamaan mielipiteitäni, mutta ja ajan kanssa monesti näin käykin. Ihmiset kääntää takkia elämän aikana moneen kertaan, jos oikein tarkkaan ruvetaan miettimään. Mutta se, että mun ei että mä olen oppinut erottamaan tavallaan sen mun oman äänen ja sen toisen äänen niin, että mun ei tarvitse perustaa sitä omaa päätöstä siihen, mitä se toinen sanoo, vaan mä pystyn luottaa siihen, että kun mä kuuntelen sitä mun sydäntä, niin mä löydän oikeat ratkaisut. Joo, tosi hyvin sanottu. Siis mä ehkä... Niin?
Joo, meinasin sanoa, että ehkä se mielistely on tavallaan väärä sana, vaan se, että mun ei tarvitse kaikkia miellyttää. Joo, ehkä se on väärä termi. Mulla tuli siitä ihan tämmöinen, englanniksi on people pleasers, eli suomeksi käännettynä se tarkoittaa ihmisten mielistelijä, mutta ehkä mielistelijä kuulostaa tai aika negatiiviselta, mutta mun mielestä englanniksi se on ihan virallinen termi ja sen takia mennään ihan melkein niin kuin terapiaan. Ja jos sitä googlaa, niin tulee ihan niin kuin merkkejä. Niin mä ajattelin, todella monellahan on sellainen, eli yksi merkeistä on just se, että vaikka niin kuin on paljon ihmisiä, niin sä vältät konfliktia niin kuin millä hinnalla tahansa, ja just, että niin kuin vaikka valehtelet, että sä oot muiden kanssa samaa mieltä välttääkseen sitä konfliktia, ja joskus saattaa olla ihan opittu vanhemmilta, tai että tulee jostain traumasta, niin sitä mä ajattelin, mutta silleen, joo, mä ehkä niin kuin, tää oli se, mitä mä ajattelin, niin siksi mä halusin kysyä sulta lisää tästä, mutta hyvä, sä selitit hyvin, ja mä ymmärrän nyt paljon paremmin. Joo, ja oikeastaan nyt kun sä sanoit ton, että olla samaa mieltä vai tuoda oma mielipide, niin tässä mä sanoisin, niin kuin, ja olen oppinutkin sen, että mulla on ollut valtavan voimakkaita mielipiteitä, varsinkin nuorempana, että mä oon ollut aina jotain mieltä, ja sitten mulla on ollut ehkä tarve niitä hirveästi kertoakin. Mutta että mä oon oppinut sen, että kun puhutaan tästä, että valitset taistelusi, että joskus se vaikeneminenkin on ihan ok. Että ei tarvitse olla kaikkeen sitä mielipidettä. Ja sitten toisaalta mä huomaan myös sen, että porukassa mä oon vähän hitaampi. Että mä tykkään enemmän sellaisista keskusteluista, että ollaan niin kuin pienessä porukassa tai kaksin tai näin, että jokainen saa niin kuin äänensä kuuluviin ja sitten vielä jos se porukka on sellainen, että siinä on oikeasti se niin kuin kunnioitus ja muuta, niin silloin on helppoa puhua ja kertoa ja sitten se, että on oppinut myös eri tavalla sanomaan ne mielipiteet, että ei tule niin kuin tykisyys suusta, vaan se, että okei, että ootko muuten ajatellut asiaa näin. Kuule, toi on taito, ihan verbaaliset taidot. Ja mä luen nyt ihan kirjaa, miten mä oppisin niitä. Ei ihan just nyt luen joka päivä. Ei se tule luonnostaan meiltä, todellakaan. Ei se tule. Ja kyllä mä oon törmännyt sellaiseen että kyllä mä tiedän, että on ihmisiä ihan lähipiirissäkin, joille on se ongelma, että mä sanon joissakin asioissa mielipiteeni aika suoraan mutta sitten toisaalta niin mä olen paljon saanut sitten polun varrella ystäviltä ja kumppanilta arvostusta sitä kohtaan, että kun voi tietää, että jos mä sanon, niin mä oon rehellinen, että mä uskallan sanoa myös mielipiteeni. Et sillä tavalla se mielistely on jäänyt pois. Mm. Mutta joo, että se on niinku, mä en oikein usko, että mussa on ollut sitä sellaista niinku, ikään kuin sairaaloista mielistelijää, mutta enemmän se on ollut sitä kiltteyttä, että ei ole ehkä osannut pitää omia puoliaan. Koska mä oon elämäaikana tehnyt aika sellaisia, ihan nuoresta pitäen niin tehnyt sellaisia päätöksiä, että okei, että mä en ole ehkä miettinyt hirveästi, miltä mun äidistä tuntuu tai näin, koska mä oon vaan niin kuin nähnyt sen mahdollisuuden. Et yksi esimerkki on se, että kun mä kirjoitin ylioppilaaksi, niin mä asuin Vantaalla pääkaupunkiseudulla ja mä ilmoitin mun äidille, että mä lähdin Sodankylään sit opiskelemaan. Ja tavallaan se oli niin kuin hirveä järkytys mun perheelle, että se lähtee sinne 1000 kilometrin päähän meistä. Ja mä tein sen vaan, koska mä halusin ja se tuntui niin kuin hyvältä ajatukselta. Että tavallaan niin kuin tällä tavalla mä oon aika sellainen, niin kuin teen omia valintoja. No aina ei ole mennyt ihan putkeen sitten niinkään kanssa. Että on lyöty. Niin se on, joo. Näin se on. Ja siitä hän oppii. Kyllä. Anu, kerro vähän sun rakkaudesta saunaan ja kansanperinteeseen. Mistä se sai alkunsa? Miksi just sauna ja miksi luonto ja miksi kansanperinne? No mä oon ollut aina aika sellainen niin kuin
sanotaan, että no joo. No mun yhteys luontoon lähtee kyllä varmasti ihan lapsuudesta. Eli mä olin paljon lapsuuden kesiä mun isovanhempien kanssa kesämökillä. Ja siellä mä olin aamuvarhaisella vaarin kanssa verkolla ja verkasin sen kanssa ihan pikkunaperosta lähtien ahvenet siellä rantakivikossa. Ja vaari lämmitti meille saunaa, sitten kun serkkujakin oli, niin me uitiin koko päivä ja käytiin saunassa lämmittelemässä ja vaari vaan lämmitti meille saunaa. Eli tavallaan niin kuin se on tullut jo hyvin, mä oon niin kuin oppinut, vaikka mä oon kasvanut niin kuin äidin kanssa asuttu lähiössä, niin silti sitten nämä niin kuin vapaa-ajan paikat on ollut aina hyvin luonnonläheisiä paikkoja. Ja siellä on oppinut marjastaa ja vaarin kanssa sienestää. Vaarilla on varmaan ollut aika iso rooli tässä mulle. Kaikki rakkaus ja kunnia sinne taivaaseen. Että se on ollut mulle varmasti yksi niistä luontosuhteen niin kuin opettajista. Ne yhteiset hetket. Toki sitten isän kanssa kuljettiin mummolassa ja luonnossa ja veneiltiin ja patikoitiin. Se yhteys on tullut siellä. Ja sauna on kuulunut joka paikassa mun elämään. Että mummolassa oli rintamamiestalon sauna, missä saunottiin ja joulusaunat on erityisesti jäänyt mieleen. Mökillä on ollut sauna. Mummolassa on ollut sauna, missä mun isä on syntynyt muun muassa. Ja niin kuin mulle on ollut hirveän tärkeää esimerkiksi se, että mun isä joutui myymään mummolan silloin pari vuotta sitten. Ja mulle oli hirveän tärkeää, että mä sain tämän meidän pienemmänkin pojan käyttää siellä saunassa saunomassa, missä mun isä on syntynyt. Että mä oon tällainen perinteiden vaalija. Ne on ollut jollain tavalla osa mua ihan nuoresta pitäen. Ja mutta sitten tosiaan, niin mä en oikein tiedä, siis totta kai, me ollaan oltu sellaisia, että jos me on vietetty ystävien kanssa aikaa, niin sauna on kulunut aina siihen. Varmaan niin kuin hyvin sellaista suomalaista se suhde saunaan. Ja sitten kun me ruvettiin mun miehen kanssa ensimmäisiä yhteisiä koteja hankkimaan, niin sauna oli ensimmäinen paikka, mitä me katsottiin, että siellä piti olla aina puusauna. Että jos oli sähkösauna, niin ei tule kauppoja. Että se on ollut meille sellainen tosi tärkeä. Ja me on lapset opetettu hyvin pienestä pitäen heti, kun vaan se on niin kuin sallittua, niin opetettu saunomaan. Mutta sitten miten se niin kuin nosti päätänsä sitten, kun mä rupesin vaihtaa alaa, niin mä jotenkin törmäsin vaan siihen saunaterapiakoulutukseen tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa. Ja se vaan puhutteli mua jotenkin tosi voimakkaasti se koulutus. Ja mä sanoin silloin mun miehelle siitä, että voi vitsi, että voiko ihminen oikeasti tehdä työkseen jotain tollaista. Ja no mun mies on hyvin, jos me ajatellaan niin kuin sellaista janaa, niin hän on hyvin järki-ihminen ja mä oon taas sitten siellä tunnepäässä. Niin hän sitten vaan sanoi, että no eihän sulla ole mitään sellaista saunaa edes, missä sä voisit noita juttuja tehdä, että järkikäteen. Ja se jäi mulla muhimaan sitten mieleen, että se vaan jotenkin houkutteli. Ja se 2013 vuosi oli sitten sellainen, että mä jo yhden kerran ilmoittauduin siihen koulutukseen, ja tässä mä puhun just siitä, että kun mä sitten annoin Egon tehdä sen päätöksen vielä kerran, joka johti sitten siihen mun romahdukseen ja uupumiseen, niin valitsin sitten työmahdollisuuden työpaikalla ja unohdin sen koulutuksen. Ja sitten tosiaan niin olin pitkällä sairauslomalla. Ja sen sairausloman aikana mä sitten mietin näitä asioita tosi paljon. Ja mä sitten laitoin sille opettajalle viestiä yhden hetken mietinnän päätteeksi, ja se oli marraskuuta. Niin hän sanoi, että tammikuussa alkaa, että hän oli just laittamassa sulle viestiä. Ja mä sitten sanoin, että mä tuun, että nyt mä tuun. Ja siitä se lähti.
Se oli kyllä rakkautta heti ensisilmäyksellä. Mä jännitin aivan älyttömästi. Mä oon ollut tosi kova jännittäjä ja mulla on ollut niitä migreenejä ja jännitysmigreenejä. Ja mä jännitin ihan hirveästi sitä uutta tuntematonta. Ja mutta se vaan vei kyllä heti mukanaan se homma. Et kyllä se varmaan on siellä niin kuin ihan lapsuudesta muhun istutettu se rakkaus luontoon. Mä oon paljon miettinyt viime aikoina mun luontosuhdetta muutenkin, että mä en ole mikään sellainen extreme-urheilija, enkä hiihdä tuolla 30 kilometrin lenkkejä tunturissa, mutta mä oon sellainen nautiskelija sen luonnon suhteen. En mä tykkään niin kuin just siitä, että mä voin lähteä mettäsuksilla tuosta takapihalta tekemään sen pituisen lenkin, kun tuntuu hyvältä. Ja sitten sen luonnon suhteen niin mä yritän aina joka kerta, kun mä oon siellä, niin nähdä jotain kaunista. Eli mä niin kuin tarkkailen yksityiskohtia ja auringonlaskuja ja miten aurinko osuu koivunoksiin. Mä niin kuin aina yritän etsiä sieltä jotain kaunista. Ja meidän metsä on vielä sellainen, että sehän on entistä merenpohjaa ja se on sellaista pusikkoa ja rämeikköä ja sellaista. Ja aina mä löydän sieltä jotain kaunista, että kun mä niin kuin uskon, että se on niin kuin meistä itsestä kiinni, että mitä me nähdään ja miten me nähdään asiat. Ja mieletöntä. Vau, mulla ei tuohon enää mitään sanottavaa tai lisättävää. Kerrotko vielä, Anu, että mistä sut löytää somesta tai netistä? Joo, eli mulla on nettisivut www.luonnokas.fi. Sitten mulla on 2 Insta-tiliä ainakin toistaiseksi, ja toinen on yrityksen luonnokassauna, ja toinen on mun oma Anu Rosenberg. Molemmat on julkisia. Ja sitten mulla on Facebook-sivu Luonnokassauna. Ja noissa Insta-tileissä niin se jakautuu oikeastaan sillain, että yrityksen puolella mä kerron enemmän, niin toki tietenkin yrityksen asioita, tapahtumia ja palveluita, mutta sitten omalla Insta-tilillä mä niin kuin tavallaan jaan sitä meidän arkea perheen kanssa, sitä meidän tyylistä elämää, hidasta elämää. Anu, kiitos tosi paljon tästä mielettömästä keskustelusta. Me ollaan rupateltu sunkaan nyt 1,5 tuntia. Tämä oli tosi mielenkiintoista ja kiitos, että sä jaoit sun kivan, mielenkiintoisen, inspiroivan tarinan. Ja kaikki voidaan oppia siitä jotain. Tässä tuli paljon hyviä asioita vastaan tai eteen. Näin. Kiitos sulle. Kiitos, että pyysit mukaan.